jatketaan makutestejä ja tänään maistetaan jääkahvia Nescafeen. En tiedä mikä tän, miksi tätä voisi sanoa, mutta tää on. Säkö ei ole englannin sanaa taas. Mut tuoma. Siinä ei paljon kyllä saa selvää, mutta jääkahvi on siis kyseessä. Kai tässä tuo. Sieltä tuli tommonen vaijaa kupillinen. Joo, ei se huono oo. Mitähän tässä lukee? Mitähän siinä lukee? Mehän saadaan se käännettyä. Tuosta noin. Nescafe musta jää. Arabica. Musta jää. Otan paljon tämmössä kofeiinia. Mitäs siellä on? Voisi olla, olisiko tuossa jotakin? Sataa 80 millilitraa. Tässä ei kyllä puhuta kofeiinista mitään. Rasvaa 0, kolesterolia 0, proteiinia alle 1, hiilihydraatit yhteensä 12, natrium 80. Ja miksi näitä pitää tällä ilmoittaa, jos niissä ei ole A-vitamiinia 0, B-vitamiinia 0, miksi näistä pitää edes puhua tuolla, jos niitä ei ole? Sitten ei puhuta kofeiinista mitään. En tiedä, kumma juttu. Ei se pahaa ole kyllä. Kyllä se kahville maistuu ja taamassani aika paljon tykkään näistä jääkahveista ja jääteistä. Ja mutta okei, annetaan tälle arvosana. Niin meillä on tuolla toinenkin Nescafe oottelemassa, mutta sitä myöhemmin, niin annetaan tälle vaikka 3,5. Voisin juoda toistakin. Saisi olla vähän isompikin. Mutta okei, semmonen arvio. Musta jää. Nescafe musta jää. Nähdään uudella videolla. Se on moro.